Puuttuuko sieltä Heikko? Katsotaan, 127 Koskinen. Ai puuttuu, Heikko, sä näe, että siinä on tyhjä 81 jälkeen, eli Leskisen autoa siinä ei ole. Okei, Heino oli paikalla. Katoin väärään suuntaan paperiin. Eli mennäänkin toiseen suuntaan, sieltä löytyy Pekka Leski. Joo, kyllä tohon saakka pitää nähdä. Likinäkölaseilla. Käykö mitkä ne oli ne lasit? Jos joutuu laseja. Tosiaan sai nuo lasit, mutta kun oli vuoden optikolla, niin meni jo vanhaksi nuo arvo. Vittu hajos! Se ei oo taas. Vittu se kattoo mitä virtoja vieläkin, voi perkelee! Kuljotausta 239 Rantala kakkospaikka, eli kuljotausta Rantala, kun se mahtoi nyt olla siinä. Ja Jannen autossa on kyllä nyt ilmiselviä ongelmia, sillä tosiaan roikkuu jotain alla. No, mikä siinä, pojan pääsee sitten pajottamaan taas uudestaan. Ja Terolla on jotain viestittävää. Kuljotausta kärsiessä, Mursalle ja iltoja talvella metsästelee, tukioina Urjala ensin erikosakeyhtiö, arvioi korjaus. Ajan Urjala rikospalvelu, Pete Wrigley, osakeyhtiö. Menikö ääntäminen oikein, Neste Oil, Urjala, Toijala, värikauppa, Turku, Tiiski ja Tarra, Jenna, et Jussi ja Mami. Kiitos, että apu miehille ja tukioille. Janne varmaan nyt pestailee jotain juttuja ihan selvästi tossa. Jotain se hakee sieltä, nyt en tiedä mitä hakee. 81 kuljotausta jatkaa välierissä ja sitten jatkaa 239 JP Rantala ja